Nykyäänhän sanotaan, että kansa alkaa heräämään tähän, kun poliitikot kusettaa ja kaikki kusettaa. Ja sitten on tämä lääkebisnes ja elintarvikebisnes, ne on niinku käsi kädessä. Eka Monsanto tekee elintarvikkeilla ihmiset sairaaksi ja sitten Orion valmistaa lääkkeitä, millä ihmiset parantuvat. Mutta onneksi kansa alkaa heräämään. Kansa nousee kapinaa, kansa alkaa heräämään. Mitä silloin väliä? Alkaako kansa heräämään? Et sä voi asialle mitään. Mene takas nukkumaan, et ei sulla ole mitään, millä sä voisit. Mene lakkoon. Se hyödyttää ihan vitusti jotain. Mene takas nukkumaan, ei tosta sun heräämisestä ole hevon vitu hyötyä.